Moikka ja tervetuloa uuteen vlogiin. Vähän eri maisemista kuin yleensä. Mä oon nimittäin meidän kesämökillä täällä Etelä-Savossa. Me tultiin tänne tossa 4 tai 5 tuntia sitten ja mä kävisin tässä sitten nopeasti jo meidän iskällä samalla kun kävin hakemassa muutamia maalausjuttuja puuilosta. Ja kohta aletaan lämpää saunaa, mutta mä ajattelin sitä ennen vielä ihan nopeasti ulkoiluttaa meidän pupuja. Ne on nyt ollut tuolla aitassa useamman tunnin, niin annetaan niille nyt vähän raikasta ilmaa ja tuoretta ruohoa ja sellaista. Täällä on ihan hirveästi jo itikoita, kamalaa. Taidaan tehdä nyt silleen, että mä ulkoilutan yhden kerrallaan, koska mua on yksi ja heitä on kaksi. Ja mä sain Patchille nyt ekana laitettua haalarit päälle, tai noin valjaat, niin nyt pitää vaan napsauttaa tää lenksu kiinni ja niin, sit lähdetään katsomaan mitä tuolta löytyy, eiks vaan? Voi nyt sua vähän jännittää. Sua vähän jännittää, mä tiedän. Sä et oo ollut täällä viime syksyn jälkeen. Mut lähdetään tutkimaan kulta. Joo. Se on ihan silleen, että mitä mun pitäisi tehdä. Toinen korva pystyssä. Mennään tutkimaan. Onks se ensin, että mitä tää nyt on? Voi kulta, sua vähän jännittää. Mennäänkö tonne voikukkien luokse? Vai tutkit sä itse? Hienosti! Patch ei nyt oikein riemastu. Sä viime syksynä juoksit täällä kuin viimeistä päivää. Voi kulta. Niin, haistele vähän nurmikkoa. Pieni pupu ja suuri maailma. Patch ei nyt oikein itekseen innostu tästä hommelista, niin katsotaas Mietin, että uskaltaisiks mä ottaa molemmat yhtä aikaa, mä vaan pelkään, että en mä tiedä mitä mä pelkään. Ehkä että ne lähtee jompikumpi karkuun tai jotain, mutta jos mä nyt saisin pidettyä molemmat valjat käsissä. Taitaa vähän jännittää, kun sä oot nyt 8 kuukautta asunut kerrostalossa. Siitä on 8, tai siis oot asunut pidempäänkin kerrostalossa, mutta et oo 8 kuukautta ollut ulkona. Ohi rakas. Hän on niin pieni. Hän on meidän perheen pienin. Pienin tyyppi, mutta iso sielu. Mennäänkö takaisin sisälle vai haluisit sä mennä kokeilemaan vielä? Niin, nyt alkoi maistua voi kukka. Nyt sä tajusit kaikki nämä mahdollisuudet täällä. Nyt kun sä tajusit kaikki nämä mahdollisuudet. Sit vähän pestään naamaa. Joo. Otatko vielä voi kukkaa? Otatko vielä voi kukkaa kulta? Täällä on hirveästi itikoita. Niin, olit se vaan vähän hitaasti lämpenevä kultsi. Niin, me haettiin myös Pippin ulos. Niin. Täältä löytyy teille vaikka ja mitä herkkusta. Löytyykö? No nam. Nää on niin bestikset, että nää saa toisistaan kyllä niin paljon rohkeutta ja vauhtia. Niin, te ootte bestikset. Voi Patchi, sulle tulee silmässä on joku roska vai rähmä. Pitää putsata se kohta. Hyvin tietää. Mietit sä, et minne päin lähtee seuraavaksi? Niin. Pipinkin käpii sulla. Ne on 2 tällaista minilehmää väritykseltään oikeesti. Niin söpöjä. Nyt oikeasti kyllä on niin paljon itikoita, että varmaan pakko mennä sisälle. Pakko mennä sisälle, kulta. Teitäkin syödään. Siis tää itikoiden määrä on jotain ihan järkyttävää. Me kun tultiin tänne, niin Joe kanssa sanoi, että eipä se ole muuten itikoita, että jinksasinkohan mä nyt tän. Ja siinä kävi just niin, eli se jinksas sen, koska nyt on ihan törkeästi. Niin kävi sääliksi. Vietiin sisälle noin pikkuset, koska ne ei ymmärrä, miksi heitä purraan, kun he on niinku kaupunkilaispupuja. He ei ole tottunut tämmöiseen, kun ei elä tuolla metsässä. Me varmaan tänään skipataan sauna, koska kello alkaa olla jo niin paljon. Joel on vielä tossa muutama töihin liittyvä juttu, niin se hoitaa ne pois alta. Ja mä mietin, että mä hetken varmaan vähän chillaan ja luen kirjaa ja sitten rupeen tekemään meille iltaruokaa. Mut mä näytän teille kyllä tän näkymän, mikä mulla on tässä edessä, koska tää on vaan mun lempinäkymä maailmassa, tää meidän mökkilaiturinäkymä. Tää on niin kaunis.
ihan mihin aikaan päivästä vaan, tää on niin upea katto. Ja loppukesästä tässä on aina ihan mielettömät auringonlaskut, siis niinku toi taivas on suurin piirtein tulessa aina elokuun iltoina. Se on siis Mutta tältä se näyttää nyt toukokuun lopussa. Nyt on vähän puolipilvistä. Aikaisemmin tässä helotti aurinko oikein täydeltä taivaalta, mutta kaunista on näinkin. Hyvää huomenta täältä mökiltä. Mä heräilin tossa ehkä pari tuntia sitten, kello on nyt 11:30. Mä nukuin yllätys vähän huonosti. Muuten vielä hyvin, mutta siis jotenkin jostain tänne mökkiin pääsee sisälle itikoita ja niitä on ihan pirusti nyt niinku eilen kävi ilmi. Koko ajan mä kuuntelin sitä mun korva juossa. Loput mä laitoin ensin mä yritin niinku niitä läpsiä pois, sitä lätsiä rikki. Siis tappaa, mutta lopulta mä vaan luovutin ja laitoin korvatulpat ja ajattelin, että jos ne syö, niin ne syö ja ei voi mitään. Nyt mä sit heräsinkin aivan täynnä puremia. Yritin silloin keskellä yötä myös, mä näytän tilkkiä tätä ikkunaa. Meillä on tällaiset aika vanhat kivat ikkunat täällä, mutta sitten itikat pääsee niistä raoista välillä läpi. Niin kuin nyt tässä pyörii yksi koko ajan. Niin mä talouspaperilla ja veitsellä tungin tonne väliin eristettä, mutta en mä sit tiedä, tuleeko ne näistä muista ikkunoista, koska jostain niitä edelleen tuli, kun mä olin tämän homman tehnyt, niin siinä taas yksi. Mökkeily on niin ihanaa, mutta siis kyllä nyt on oikeasti voisin kirosanoja päästää kyllä noista itikoista, koska ne vaikuttaa niin paljon tähän yleisfiilikseen, kun koko ajan joku puree ja syö ja sit kutisee iho ja jotenkin vielä se ääni on kaikista pahin mun mielestä, ehkä se Mä oon koko aamun vedellyt kroppaan tätä Dermosilin tällaista itch relief rollonia. Ensivaikutelma on ihan hyvä, että ainakin tää tuntuu, että tää alkoi heti auttaa. Tää on tämmönen viilentävä rollon, lievittää hyönteisten puremien aiheuttamaa kutinaa. Niin siis ensivaikutelma on ollut aika hyvä, mutta mä raportoin vielä myöhemmin, että toimiiko tää niin hyvin, että tätä kannattaa ostaa uudestaan. Koska mä just vasta laitoin, niin en osaa vielä sanoa. Nyt mä ajattelen, että mä teen nopsaa jotain aamupalaa. Ja sitten hyppään tonne aurinkotuoliin keskelle aurinkoa, koska siellä ei ole itikoita, kun ne ei viihdy aurinkossa. Saakeli! Saan hetken tauon heistä. Aamupalat vedetty, niin mä ajattelin seuraavaksi mennä tonne aurinkotuoliin istua kirjan kaa. Mä oon lukenut tän ainakin 3 kertaa aikaisemmin, mutta luen nyt 4. kertaa. Tää on kiva semmonen kreikkavibanen Ylipäätään tää siis kirjasarja on ihan sika hyvä. Jos tykkää dekkareista ja ei oo niinku vielä lukenut näitä, niin suosittelen Seppo Jokisen tämmönen Koskinen sarja, niin nää sijoittuu tonne Tampereelle, niin musta on ihana lukea näitä ex-tamperelaisena. Niin nää on tosi kivoja, ja mä lainasin nyt isken kirjahyllystä, kun sillä on nää kaikki. Paitsi siltä taitaa puuttua ehkä 2, mutta kuitenkin sillä on lähes koko sarja hyllyssä, niin mä lainasin siltä tän, ja sit tää sijoittuu Kreikkaan poikkeuksellisesti, ja sit lainasin semmosen toisen, mikä sijoittuu Australiaan, koska oli vaan semmonen fiilis, että mä haluan nyt lukea semmosen reissuvipakirjoja, niin nää sopi siihen. Sitten mulla on tuolla yksi semmonen kolmaskin kirja, minkä mä pakkasin varalta mukaan siltä varalta, että iskee hirveä lukuhimo, koska mä oon aika nopea lukija, niin sit kirjat loppuu nopeasti, jos mä pääsen siihen tuulelle. Mutta niin mä nyt oon asettanut tavoitteeksi, että mitä reissun aikana luen nää 2 jokista, niin mä saan palautettuna iskälle samoin, että ei tarvi viedä Helsinkiin takaisin. Mut joo, lähdetään seuraavaksi istua aurinkotuoliin, niin pääsee pakoon näiltä vitsi itikoilta. Mun täytyy virittää mun hiukset vähän alemmas, että mä saan jonkun hatun päähän. Mä en halua saada mitään auringonpistosta, mitä mä saan aika helposti, tai en nyt ehkä ihan pistosvaiheeseen asti, mutta mulla tulee huono olo nopeasti, jos mä suorassa auringossa ilman, että mä suojaan päätä. Ja sit täytyy laittaa aurinkorasvaa. Mä laitan tätä kasvoihin. Oh, näitikat! Mä laitan tällaista Nivea Sunin. Tää on vaan tämmönen sensitive iholle SPF 50 ihan perussetti. Ja sit kropalle mulla on sellainen, minkä Joe tuo kohta tuolta aitasta. Tosi hyvä, mikä
minkä Joe itse asiassa löysi, koska se on aurinkosuojafriikki. Niin siinä on jotain, mikä samalla ruskettaa, kun se suojaa. Mutta se rusketus ei tapahdu millään sellaisella samalla systeemillä kuin joku ruskettava voide. Et siinä on joku, mikä aktivoi ihossa jotain omaa, mutta niinku turvallisesti. Hey babe, I'm just talking about that self-tanner, not self-tanner, what is it? I got a mosquito. Good. 1 out of 1,000. No, it's not self-tanner. I was saying it's not self-tanner, if you show it here. I haven't washed or anything it's yet. It's okay, so, babe, and you've got a hole in your shirt so by Pippin. but for the beauty-conscious audience, you should never use tan beds or anything like yeah. that. Never ever use that. Although I'm not doing myself a service here because I look as white as a sheet. But you're British. Yeah. But this, my auntie who lives in Canada, so she's Welsh naturally, but she went to Canada in the 70s, so she put up with the heat and the snow, which yeah. reflects UV. Yeah. She's been wearing sun cream every day of her life since she was 31. Mm-hmm. And she's in her mid-80s now, and she hasn't wrinkled at all. She looks like 50 or 60, yeah. She looks about 50. And she still travels, and she... Well, she is like a woman in her 50s. Yeah. Anyway, this is called bronze, protect and bronze, and it's factor 30. You should wear minimum of factor 30 every... 50 is even better. No, 30 is enough. Oh, okay. But you should wear it every day. But there's something in but this that actually, you can explain. Yeah, this promotes the... Something in your skin. I've just woken up, I'm sorry. Haven't had coffee yet. This promotes the production of melanin. Mm. That's what it does. So it's not a tan. The skin cells are not dead. It's just it promotes melanin, which is darker. Yeah. So essentially you look tanned while being protected. Yes. There. And a lot of places don't sell this. We've struggled to find it. Yes, like it's not very commonly sold. I'll try to find it online again because we're running out soon. Also, show your fancy design here by Pippin. I bought this because I'm a fan of Stephen King. It's The Shining. So I bought it online and the rabbits bit it apart. So we're at the cottage at the moment. So Who cares? I look really bad. No, you look good, babe. No, I look bad. But anyway, nyt mä laitan tätä kerroksen kroppaan. Jotta toivottavasti tää vähän eristäisi rusketusta, kun mä käyn niin kuoleman kalpea aina, mutta siis ennen kaikkea tää suojaa. No niin, nyt mä hyppään aurinkotuoliin. En oo nakkena, mulla on täällä bikini yläosa. Siitä saitte hyvän luennon Joelta aurinkorasvasta. Se on hänen lempiaihe. Mulla on nyt tyyny ja kirja tässä kainalassa. Ja mä viritin tossa aikaisemmin tuolin tänne jo, mutta aurinko siirtynyt jo sen verran, että musta tuntuu, että mun tarvii vähän hinata että mä oon varmasti aurinkossa, ettei tuu hyttyä. Niin nyt on parempi. Mä en sinänsä oo niinku mikään iso auringon palvoja, mutta mä tykkään vaan niinku maata lämmössä ja lukee. Se rentouttaa mua niin paljon, niin sitä mä harrastan täällä mökillä. That one if you lift here so I can lean my legs on it. Thank you. Nyt mä ajattelin alkaa edelleen näyttää, että mä alasti, mutta mä en oo. Nyt alan seuraavaksi maalaan mun tauluja. Mä ostin eilen puuilasta pari tämmöstä jättikanvasta. Ne nojaa tuolla aurinkotuoliin justiin. Ja sitten maaleja ja iskältä sain yhtä maalia ja pensseleitä ja sen sellaista. Niin aletaan maalaa vähän tauluja täällä. Täällä on ihana maalata verrattuna kotiin, kun ei ole niin justiinsa vähän roiskuu. Kun kotona se on sitten heti lattiasta ja matossa se maali. Täällä voi ilmaista itseään vähän niin kuin lennokkaammin.
tämmöinen taulu on nyt apauttiralla valmis ja kuivuu siinä. Siinä on tuommoista niinku olivivihreätä ja peikeä ja ihan vähän tuollaista haaleeliilan sävyä, mitä mä sekoitin. Ja nyt mä aloitan tekemään tätä toista. Mä luulen, että mä käytän aika lailla samoja sävyjä tähän. Niin, nyt on molemmat taulut ainakin toistaiseksi valmiita. Mä katson sitten, kun ne on kuivunut, että vieläks mä teen niihin jotakin. Mutta on ihanaa täällä mökillä maalata, kun siis nää kuivuukin niin nopeasti tässä suorassa auringossa, että oksat pois. Voi ei ötökkä, onko se jumissa siinä maalissa? Onko se jumissa? Onko se jumissa? No niin. Niin, nyt on maalailut tehty. Mä oon ihan hikipää, kun täällä on oikeasti aika lämmin ja itikat tuntuu syövän nyt auringossakin, mitä yleensä tapahtuu, mitä ihme tappaa etikoita. Oi, tuolla on joutsenia! Mä näytän ihan just, mutta mun isä soitti just, että se tulee kohta käväsee täällä, niin Joe lähti käymään kaupassa ja apteekissa tossa ja näin, niin nyt mä oon hetken aikaa itekseni täällä. Siellä näkyy joutseni, jos oikein zoomataan. Iskä näki viime viikolla täällä kulma 10 joutsenta tossa samassa kohdassa vastarannalla. Vähän siistiä. Mut en mä vieläkään voi uskoa tätä säätä, mikä me saatiin tänne nyt, koska mulla ei ikinä ole tällaista säätuuria mökillä. Ihanaa. Tää on paras mahdollinen paikka olla tämmöisenä hellepäivänä. Niin, iskä lähti tästä äsken. Me rakennettiin mun velinpojalle tuollaista lauttaa. Se on vielä vähän kesken, siihen tarvitaan muun muassa Suomen lippu. Meillä oli pienenä tuommoista vastaavat lautat tosi järvellä, se oli niin hauskaa. Nyt mä rupean laittaa saunaa päälle ja sitten soitan varmaan äitille. Like where the boys took the piss out of each other. That's what break time was. Yeah. Just taking the piss out of each other. And if you would take the piss out of Emily, yeah, he would like excitedly like do this to the guy next to him. Go. He's all right, is he? Like that. He's all right, is he? Evelyn Jones. Like, is she a woman? No, Emily was a lorry driver. Oh, well, lorry drivers can be women. But he's like a working class guy. Oh. And you go, he's all right, is he? So that. What was the name, Snit? Harold Snit. Harold Snit, it's based on him. Yeah. Okay. Emlyn Jones. I'm not sure if Emlyn's still alive, because he was about 70 then. You should ask your mum. Be 80 then. Yeah. Or even older. Yeah. Oh, I've got another one. Mm-hmm. Hello, Bernard Mullins here. I'm afraid I'm going to have to make a complaint because I've been waiting for the gas man. I took a day off work and he didn't show up on Friday. Right. Bernard Mullins. He's based on a dog I saw. I'll show you. Okay. His name's Bernard Mullins. Yeah. Why haven't you saved Lexis now, Pepe? I don't know. Just never have. Yeah, so he needs one of those hats. Yeah, but he's a bit like... Well, I don't want to complain, but Casper hasn't shown up, I'm afraid. Okay. Oi, Vinny Davis here. Listen, I've been waiting for some fucking Casper who hasn't fucking arrived. I remember when you said you really liked the name Vinny? Yeah. For a boy, that's exactly the reason why I don't. Yeah, that's why I like it. He hasn't fucking arrived. Like, it's so harsh. Now listen, you fire. Hei, se oli Veija, hyvää
maanantaita. Mulla on täällä tämmönen letti, minkä tein väsyneenä. Mä siis sain viime yönä nukuttua 2 tuntia ennen työpäivää. Voin sanoa, että oli vähän rapsakkaa. Just suljin työkoneen, että onneksi siis selvisin siitä jotenkin, mutta mä en tiedä mikä mulla oli. Mä olin aivan virkkuna pitkin yötä. Mä olin 4:00 hereillä. Ja mä yritin kaikkea, niin mä yritin väsyttää itteeni niin kuin kirjan lukemisella kaikkea. Ja mä sain välillä niin kuin hämättyä itteeni, että silmät alkaa lurppia tälle, että nyt mä nukahan. Mutta sit mä en vaan nukahtanut. Mä olin ihan silleen tyy. Parin tunnin yöunilla mennään siis. Ja siis en jaksanut pestä hiuksia. Niin, siksi laitoin tän letin ja mä luulen, että mä menen tän letille tän loppureissun, kun mä ollaan enää ylihuomiseen, niin voi olla, että pesen vasta kaupungissa hiukset. Mun serkku on tulossa tänne ihan just. Mä odotan tosi innolla Kristaa tänne, koska se ei oo käynyt täällä johonkin varmaan 15 vuoteen. Ja nyt me ei olla nähty jonkun tyyli joulun jälkeen, niin ihana nähdä. Mä tässä justiin vähän järkkäilen tätä pihaa, kun meillä on täällä levällään näitä penkkejä ja... Taulut on tässä nyt täysin kuivina. Mä ajattelin, että siirtäisikö mennä jo autoon vai en. Nää on siis molemmat 100x80. Mä en muista kerroiks mä. Tästä tuli mun mielestä ihan hauska, missä on tuollaista olivivihreitä ja liilaa. Ja tääkin on ihan jees. Mä teen näitä efektejä aina tuolla merisuolalla, niin mun täytyy tää suola täältä rapsutella pois vielä. Vielä ennen autoon laittoa, koska muuten nää on meidän auton lattialla sitten. Joo, mä luulen, että mä lopetan nyt tän vlogin tähän, koska tää alkaa olla jo ihan hyvän pituinen. Me tosiaan ollaan varmaan ylihuomiseen tai sit torstaihin vielä mökillä. Täytyy vähän katsoa säiden mukaan ja silleen meillä olisi vaan ihan hirveästi kotona hommaa. Meillä on tulossa perjantaina vieraita, niin mä silleen haluaisin mennä jo keskiviikkona, että ehtis torstaina rauhassa siivota. Eikä silleen paniikki siivota. Sitten taas nyt on niin kuumat ja lämpimät kelit, että tavallaan olisi ihana olla täällä mökillä niin pitkään kuin mahdollista. Niin pohditaan sitä sitten vielä. Onneksi ei pakko tietää, vaan on joustava vuokranantaja eli isäni. Ja huomenna varmaan pyörähetään mun mummalla pupujen kanssa, koska meidän mummo rakastaa noita pupuja yli kaiken. Mä oon printannut ja postittanut sille A4:lle kuvia niistä niin kuin isokokoisia. Ja se kuulemma katselee niitä joka päivä ja joka ilta, toivottaa niille hyvät yöunet. Ja tälleen, niin mummo ei siis tiedä, että me ollaan tulossa. Mutta äiti sanoi, että huomenna mummalla ei pitäisi olla mitään menoa, niin mennään huomenna yllättää se noiden karvaturien kero. Ja sitten päivisin teen tietenkin töitä täältä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin muista laittaa mulle peukkua pystyyn. Musta olisi kiva kuulla, mitä mieltä te olette näistä mökkivlogeista. Täällä häikii niin paljon mun väsyneet silmiä, että mä oon toinen auki ja toinen kiinni. Jätä mulle kommentteja tosiaan. Ja hei, muista tilata kanavaa, se toi ja tilaa. Ja jos et seuraa mua jo Instagramissa, niin tässä on mun fiidi. Käy laittaa sekin seurantaa. Mä lähden nauttimaan mökkimiljoista ja siivoamaan vähän mun serkkua varten. Ja palataan sitten seuraavalla videolla. Moikka!